Tänne tehdään kinkku, pipariuuri, voileipäkakku. Voileipäkakku, jos joku kuuluu tähän kevään juhlakauteen. Ja tässä on nyt aika hyvät perustekniikat tulee haltuun. Tätä voi sitten vähän varjoida, mitä itse haluaa. Mutta nyt me aloitetaan täytteen tekemisestä. Mulla on tää kinkut, paprikat, hillosipulit ja sitten siinä vielä tuommoista suola- tai etikkakurkkua. Desin verran persilia laitetaan tänne mukaan. Sitten lisätään 2 purkkia tämmöistä pipariuuri tuorejuustoa ja 1,5 purkkia crème fraîchea. Ja nyt sitten sekoitetaan tämä kaikki ainekset sekaisin ja saadaan hyvä kiinteä tahna. Täyte on nyt valmis ja meillä on samoja raaka-aineita tuossa kuorrutteessa, niin tehdään saman tien kuorruteainekset. Eli siihen käytetään tämä loppu 1,5 purkkia, mitä jäi tästä täytteen crème fraîchestä. Lisätään vielä 2. purkki ja sen jälkeen vielä 1 purkki tätä pipariuuri tuorejuustoa, niin silloin meillä on myöskin se kuorrutemassa valmiina ja päästään pikkuhiljaa kostuttelemaan noita leipäviipaleita. Nyt päästään tähän täyttöhommaan ja mulla on leipäviipaleet täällä pohjalla. 3 tummaa leipäviipaletta, josta mä teen reunat pois. Ja sitten on tämmöiset paperikaistaleet, eli laitetaan niin, että menee pikkasen tuon leipäviipaleen alle. Ja kun me saadaan tämä kakku aikanaan valmiiksi, jos me onnistutaan ja katsotaan miten käy, niin sitten me on helppo irrottaa ne kaistaleet, meillä on siisti, hyvä kakku puhtaalla leivinpaperilla. Tämä kannattaa muistaa tämä vinkki. Ja nyt kostuttaminen on ehkä voileipäkakun valmistuksessa yksi tärkeimpiä asioita. Reilusti kostutatte. Nyt kostutetaan tämä vaaleapinta myöskin ja hyvä voileipäkakkuhan syntyy siitä, että tietysti myös vetäytyy. Eli kannatte yön yli se olla jääkaapissa ennen kuin kuorrutetaan. Mä en ehdi sitä valitettavasti tänään tekemään, mutta silloin siitä tulee sitten vieläkin parempi. Nyt meillä alkaa olla kuorrute tässä pinnassa. Nyt me nähdään hyvin tämän paperisuikalle käytön idea tässä. Vedätte vaan varovasti se täältä pois. Niin saatte tämän siistin pohjan käyttöön. Voileipäkakku on valmis, se on hyvän näköinen, täytyy oikein itseään tässä kehua, eikä tämä ole vaikea resepti, muistakaa kokeilla tätä ehdottomasti. Nyt kaikille oikein hyvää viikonloppua ja ehdottomasti onnea kaikille ammattiin valmistuneille. Muutama kokki tuli taas lisää, moi moi!